Niin moi, täällä on Peliake. Ja niin, eli tää on toinen video. Mä en tiedä miksi mä lasken näitä videoita. Niin, mut nyt alkaa tääkin video. Niin, tää on Pokemon Go video. Niin mä pelaan Pokemon Gota Kuohulla, vaikka mä asunkin Kuohulla, niin ei siinä nyt mitään. Mä oon nyt menossa uimarannalle, mä oon kerennyt kävellä vähän matkaa kotoa. Varmaan jotain. En mä tiedä, olisiko 200 metriä. Aika vähän. Koska vasta äsken lähi. Niin, katsotaanpa karttaa, joo. Ei mitään. Mä voin näyttää teille mitä Pokemoneja mulla on. Niin. Tämmösiä. Kyllä niitä vielä paljon. Onks mulla noin paljon Pokemoneja? Mut nää kaikki mulla on semmosia Pokemoneja mitä mä tarvin. Niin mä oon poistanut kaikki huonot. Mitä mä en tarvi. Niin. Tämmösiä. Etteitä varmaan näin huonoja halua nähdäkään. Ei sit nää oo aika. Toi oli kyllä turha. No. No. Ei oo muuta. Miksi mä en mennyt parempaa reittiä tänne uimarannalle? Täällä on pitempi matka. En mä tiedä. Varmaan. Joo, anteeksi, että video ei oo käseskö. Oota. Joo, on. Noin. Olisiko tuohon lammikkoon leipä? Muutama. Pompas. Yksi jos laskettiin. Joo, anteeksi. Anteeksi vaan. Upsis, ei tää on mun koodi. Noi vitsi, noi. Älkää sitä Joo niin, anteeksi, että toi meni vähän lauselle. Hei. Se uimarantahan onkin jo aika lähellä. Aika. On montako seurausta käyn. Seurausta oikeudesta vasemmalle. Vaikka mä oon siltä sivupäin. Niin, anteeksi, mä vahingossa, tää puhelin sammuu vahingossa koko ajan. Minkäköhän Pokemonin nappaisin tuolta eka? Mä en huomannut, että mun takki näyttää varjosta näin pitkältä. No niin se onkin pitkä. Mut kohta mennään. Kohta me mennään tietä päin.
nappaa ehkä tuolta rannalta Pokemonit. Niin, katos meni. No ei siellä mikään mennyt. Mut niin, siinä tuli jo Pokemon. Napataanpa se, onkohan mulla edes pokepalloja. Valitan näitä, upsis. Onhan näitä aika paljon. Joo, kaveri soitti tossa niin. Tää yksi Pokemon riittää mut tästä rannasta. Mä soitan sitä mun kaverille myöhemmin. Kun YouTube-videon kesken, niin... No nyt lähdetään kävelemään tätä pitkää tietä. Itse kun ois pyörä. Niin, mut silloin me pystyis... No jos ois semmonen teline. Niin. Tiedätte kai kun pyörissä on semmosia telineitä, millä voi kattoo sitä puhelinta. 6% vaan mennyt akkua. Onko tää video enää päällä? Oh. On se päällä. Niin. Mitäs asiaa mä keksis? Mä oon niin hiljaa. Tossa on puruurata, pitäis mennä sitä pitkin. Mulla vois avata ehkä näitä egejä. Ups, verran vaikka mä en enää osaa pelata tää, kun mä en oo pelannut tätä vajaan puoleen vuoteen ehkä. 1 kilsa. Ainakin kävely. Ja 900 metriä. Kyllä me tässä taitaa tehdä ekis auki. Ehkä tässä videossa. Niin. Kävelläänpä vaan. Jos kartassa on. Pitäisikö hakea kotoa pyörää ja mennä sitten tuonne kylätalolle. Tästäkin ihan hauska peli, vaikka en oo pelannut tätä pitkää aikaa. No on tää hauska peli. Sinne auto. Joo, anteeksi, että video pätkäs. Ehkä. Mut ette varmaan kuullut mitä mä äsken sanoin, koska tossa meni auto. Niin että anteeksi kun video pätkäs. Ehkä. Niin. Ihan kohta päästään. Mene tuoda toista käännöstä. No voi. Joo, mun puhelin koko ajan sammuu. Montakohan metriä me ollaan kävelty.
Noin, nyt tuolta taas tulee auto. Oi voi. Siitä meni auto. Hui jumala, mä säikin kun noin 2 koiraa haukkuu tuolla. Joo, anteeksi, noi koirat haukkuu tuolla, niin olispa hiljaa. Mitäs karttaan tuli? Joo. Niin. Sitten kun mä oon saanut kävelyä tän lenkin, niin mä ehkä lopetan tän video. Että tulee vähän jalat tässä liikkeessä. Mutta en mä mitään liikettä oo tehnyt, mä oon vaan koko ajan kävely ihan normaalisti. Joo, tuossa on lammikko. Varmaan aika pitkällä. Niin. Mä ehkä tuppaan tän videon tähän, niin sitten kun tulee joku Pokemon, niin sitten mä vaikka aloitan uudestaan. Näin mä tiedän. En mä ehkä tuppasta. Vaikka se on varmaan aika tynsää katsoa, että mä vaan kävelen tässä, mutta ei täältä oikein Pokemoneja tuu, mut aion nyt lopettaa tän videon. Eli moi, ja kanavan nimi on Pelijake ja voi kutsua Jakeeksi. Ja niin, laittakaa like, tilatkaa, eli moi moi!